Tervetuloa. Ja ehkä joku tulee vielä myöhemmin. Mutta nyt mietitään sitä, että miten tekoäly voisi auttaa suomen kielen oppimisessa. Mitäs teille tulee ekana mieleen? Mä laitan tähän nyt vaan tämän meidän dokumentin. Ihan mitä vaan. Tämä on sellainen asia, että me kaikki ollaan pikkuhiljaa spesialisteja tässä, kun me kokeillaan ja käytetään. Ja tosi monessa ohjelmassa, programmissa on tekoäly, eikä me oikeastaan huomata sitä aina. No ekana tulee mieleen, että voi tietääkseni voi keskustella tekoälyn kanssa vaikkapa suomeksi, mutta itse en yrittänyt. En tiedä, toimiiko se hyvin. Mitäs muuta? Minulle tekoäly voi korjata mun suomen kielivirheitä. Joo, voi korjata suomen kielen virheitä. Onko sulla tai on joku ohjelma, jota sä käytät? Tämän chat, en tiedä muita älykoneita, mutta tämän chat GPT. Joo. Joo, toimiiko se sun mielestä hyvin? Välillä ihan väärin tietoa, mutta kuitenkin pitää monta kertaa Niin. vahvistaa sitä. Onko tämä Kyllä. oikein? Onko, siten se tuli esille. Semmoinen, okei, Joo. okay. Anteeksi pahoillani. Joo. Joo, ja se on just näin, että vaikka käyttää jotakin kääntäjää tai chat GPT:tä tai jotain, niin sitten on hyvä tarkistaa jossain toisessa paikassa vielä, koska se vastaa just siihen, mitä sä kysyt, ja voi tulla joskus ihan yllätyksiä. Joo. Eli tekoäly ja suomen kielen oppiminen. No, tuleeko jotain muuta vielä mieleen? Minusta se antaa laajempia tietoja. Mulla tämä se vähän versio, onko se jo nykyään vielä uusempaa, mutta se tämä tieto tuli jonko ennen vuoteista 2021 tai jotakin joku sanoo. Joo, eli Joo. sulla on ChatGPT 3,5, eikö Okei. niin? Joo. Ehkä, joo. Joo. Ja se on se ilmainen versio, ja sitten on nelonen ja neljä, onkohan se 4.0 vai 4.0, mutta tämä on maksullinen. Mulla on toi 4.0 ja se on $20 kuukaudessa. Mä voin näyttää, kun sä Selin sanoit siitä, että et ole kokeillut, miten voi, niin me voidaan kokeilla yhdessä. Mä näytän, miten se toimii. Eli jos haluaa keskustella puhumalla sen kanssa, niin se toimii, ja niitä on, tuossa myöhemmin puhutaan lisää, mutta semmonen resurssi. Joo, mä laitoin sen tuohon valmiiksi, niin mä muistan. Joo, no mennäänpä tänne. Nyt ihan semmoinen, älä ajattele tekoälyä, vaan ajattele ihan yleensä kielen oppimista, suomen kielen oppimista. Mikä auttaa sitä ja mikä hidastaa? Onko sellaisia asioita? Ei tarvitse ajatella nyt mitään teknologiaa, vaan ihan yleensä, että mikä auttaa ja miksi se ei aina mene hyvin eteenpäin. Vai meneekö se aina helposti eteenpäin?
Mun ajatus on, että se vaatii aina ihan hirveästi töitä. Se vaatii tosi paljon aikaa ja sitä kielen käyttämistä ja että niin kuin todella, todella käyttää siihen aikaa ja tekee töitä sen eteen, mutta mitäs te ajattelette? Joo, mä mietin tässä, meneekö se aina hitaasti, koska kun mä mietin alussa se on helpompi, kun tottuu ehkä nopeasti, okei, okay, tämä on present, eli tämän säännöt on näin, ja menee niin kuin selkeämpi ehkä alussa, mutta sitten kun niin kuin tietoja kertyy, sitten alkaa sekaantumaan. Sen tarvii paljon toistoa, paljon kertausta, jotta ei niin kuin unohta tietoja, mitä ennen opi. Joo. Ja niin ehkä jos opiskelee aina kielioppia, ehkä se vähän hidastaa, koska sitten käytännössä ei pysty tekemään paljon. Pelkästään kielioppin opiskeleminen ei välttämättä kehitä vaikkapa kuunnellun ymmärtämistaitoja. Ja siihen aina menee tosi paljon aikaa, jotta tottuu ymmärtämään, mitä kuuntelee. Se on enimmäkseen hidas prosessi. Mä oon ihan 100% samaa mieltä siitä, mitä sä sanoit, ja mä korjaan äkkiä tuosta, jos mä kirjoitan jotain ihan hassua. Joo, ja just näin se menee, eli toi kielioppi on kielitietoa, se on informaatiota kielestä. Ja sitten se, että mitä sä niin kun käytät sitä kieltä, niin se on kielitaito. Eli se on toinen asia, ne on kaksi juttua. Ja se, että sä saat sen kielitiedon, just esimerkiksi kaikki kieliopin yksityiskohdat ja opit, niin jos sä fokusoit vain niihin, niin mulla on ollut historiassa sellaisia opiskelijoita, jotka oppivat kielitietoa 10 vuotta ja eivät voi vielä puhua suomea. Ja sitten mulla on sellaisia, jotka eivät fokusoi niin paljon siihen informaation kielestä. Jotkut ihmiset tarvii sitä, jotkut tykkää siitä, mutta sitten jos sä tarvit semmoisen kielitaidon, että sä voit tehdä työtä sairaalassa autonkuljettajana jossakin, niin sä voit saada aika hyvän kielitaidon 6 kuukaudessa, jos teet tosi paljon työtä. Mutta sun täytyy valita pitkä tie tai lyhyt tie, tai sitten sulla on kombinaatio näistä. Eli se on just se, että mikä se aikaresurssi siinä on käytössä. Ja tuosta vielä, että kielen oppiminen on aika nopeaa alussa normaalisti. Olin Kiinassa. Sitten kanadalainen opettaja niin sanoo. Silloin minä en tiennyt yhtään mistään, mitä suomen kielistä. Mutta valmistautuu siihen, se on toiseksi vaikea kieli. Ja sitten se nyt ymmärrää, miksi sanotaan on, miksi Kiinan kielen jälkeen toiseksi vaikea kieli. Tää Ja on. joo, esimerkiksi verrattuna muihin kieliin, esimerkiksi englantia, mitä sinulle kuuluu? Englanniksi, how are you? Kiinaksi, ni hao ma, niin yksinkertainen. Ja sitten se suomen kielellä, mitä sinulle, tämä kieli opi, kuuluu. Ja kuuluu vielä, ei ole mitä tekemistä sinä. Niin, tai voi kysyä, että mites menee? Niin, miten se menee? Mutta se yleensä tämä yleisesti sanottuna. Ja sitten, jos se suomen kieli vaikeita on sitten juuri kieli oppi,
yleensä onko se maahanmuuttaja, maahanmuuttajat kompastuvat, yleensä kieli opi tällä kynnyksellä. Koska se menee, läksä kiinakielessä, minä menin kaupalle, minä ei oli tämmöinen aika, ei oli aika muoto kuin suomen kielessä. Eli kun suomen kielessä minä meni, semmoinen verbi pitää palata sitten se oma muoto, pitää palata menneisyyteen. Mutta kiinakielessä ei tarvitse, sama ja eilen se riitä, se on eilen kävi kaupassa, eikä se eilen käy kaupassa, se riitä. Joo, ei oli aika muoto eikä sijamuotoa. Sitten se joo, mutta suomen kielessä pitää se sana muuttua koko ajan, sama sana. Sijaan muotoissa, se eri lausissa, erillä muotoilla. Se on tosi vaikea ulkomaalaisille minusta. Se, juuri se, me kompastui tähän. Joo, tämä on ehkä sellainen legenda, minkä mä haluaisin rikkoa, koska joo, se on totta, että se kielioppi on tosi erilainen, mutta kun on kuitenkin, no esimerkiksi Selin on hyvä esimerkki, joissakin kielissä se on vähän ehkä samantyyppinen, jos ajatellaan, että on vaikka vironkielinen puhuja, niin hän oppii kyllä tosi nopeasti suomea tai joku, että se on vaan erilainen se kieli. Mutta siinä mä olen ihan samaa mieltä sun kanssa, että jos niin kuin sitä kieltä opitaan nimenomaan sen kielitiedon kautta, eli opitaan vaan sitä grammatiikkaa, niin kyllähän se pelästyttää kaikki. Mutta mulla on niin pitkä kokemus, että mä oon nähnyt tosi nopeita ja hyviä prosesseja, että jos oppii sitä kieltä käytännön kautta ja sitten vasta kun on kielitaito pitkällä, niin sitten alkaa tehdä sitä analyysiä, että ai niin miksi mä sanoin näin ja miksi mä sanoin näin, niin sillä tavalla suomen kieli ei ole mitenkään erityisen vaikea, vaan se on se on vaan vähän erilainen. Ja ehkä isoin probleema siinä on se sanasto, koska sanasto on ihan erilainen. Et meillähän ei ole niinku feminiiniä, maskuliinia, se on helppo. Meillä ei ole futuuria. On niinku paljon semmoisia asioita ja myös ääntäminen on jollain tavalla helppoa, koska se on samanlainen kuin Joo, kyllä. Se on kirjoitetaan. helppoa. Ääntämme samaa luettua tai saa kuin Joo, puhuit. Joo. joo, joo. Mut mä kirjasin tänne nyt, että kielioppi hidastaa, ja mä olen sitä samaa mieltä, että jos Joo. haluaa oppia nopeasti, niin kannattaa oppia se kieli tavallaan niin kuin käyttämällä ja käytännön kautta ensin ja Joo. sitten ehkä keskittyä siihen. Miten tekoäly voisi auttaa? Ehkä se voi auttaa kieliopin kannalta niin, että se voi antaa meille vastauksen nopeammin, jos niin kuin joku ei halua tutkia netissä, mitä joku sääntö tarkoitti ja niin edelleen, mutta sen enempää en tiedä. Mulla tulee mieleen, että se voi auttaa keskustelemisen, juttelemisen kannalta, jos jollakulla ei ole ketään, kenen kanssa voi puhua, niin ehkä siinä mielessä se voi auttaa, mutta mä itse ehkä mieluummin puhuisin oikean ihmisen kanssa. Mikä etu voisi olla siinä, että jos sä kysyt jotain asiaa tekoälyltä, niin onko siinä jotain, jos sä vertaat ihmisen kanssa keskustelemiseen tai tekoälyn kanssa keskustelemiseen, niin mitä etuja siinä voi olla? Tai onko siinä? Joo, jos esimerkiksi joku ihminen, no, joku toki ihmistä ujostelee niin kuin puhua muiden kanssa, erityisesti kielen oppimisen alussa, kun itsetunto ei ole niin koholla, niin kuin pelkää tehdä virheitä, niin silloin tekoäly voi auttaa, koska se ei
voi miettiä mitään sun virheistä. Se ei voi tuomita. Ehkä siinä mielessä voi rauhoittaa ja helpottaa oloa. Kyllä. Ja mitä sä ajattelet, että milloin se sen kanssa voi jutella? Miten niin? Milloin? Kun sulla on vaikka kaveri, niin sun täytyy ehkä tarkistaa, että onko hän vapaa. Mutta mites tekoäly? Ai jaa, joo. No sen kanssa voi puhua aina, kyllä. Se on 24/7 Joo. tavattavissa. Joo, aina saatavilla. Joo, et ei tarvi miettiä sitä, että onko hän vapaa vai ei. Hyvä. Tulisiko Tao sulle joku ajatus Joo. näihin, esimerkiksi Nykyään. niihin, mitä sulla oli haasteita, niin. Joo, juuri, joo, ajattele sitä älykoneen toiminnasta, sitä, miten se vaikuttaa elämään niin paljon, että nykyään puhuu älykoneen kanssa. Se menee turpa kiinni, kun haluaa. Minä voin Kyllä, hallita. joo. Joo, voi hallintaa sitä. Mutta välillä mietin, että pitäisinkö hakea papkaija. Mutta eniten kaipaa ihmistä ja haluaa rakastua ihmiseen. Ja sinne yksi ääni sanoi, vika on sinussa. Sinulla ei ole tunnetta toista kohtaa. Toinen sanoi, olit juuri täydellinen sellaisena kuin olet. Mutta tämä on ikuinen taistelu minun ja älykoneeni. Sellainen vastustaa ja hyväksytään, mutta Hyvä. kuitenkin, Joo, joo. mulla on ihan sama. Joo, sä Juuri. sanoit sen hyvin, että se on juuri se semmoinen, niin kun, ja ylipäätään teknologia ja ihminen, niin ovatko ne vastakkain vai ei? Joo. Siinä on niin kun jatkuva taistelu. Mutta pakon myötä, että älykone on älykkä. Älykkäitä juttua tai tämmöinen tietoa saata sieltä. Se tuottaa Joo, tietoa. luottaa, joo. Tuottaa tietoa. Joo, kyllä. No, missä ette käyttäisi tekoälyä? Voi käyttää ihan perus tämmöinen perusalustana, mutta kuitenkin semmoinen vielä, jos menee luovuuteen syvemmälle, se tarvitsee ihminen älyä, ihminen viisautta. Mutta se vain kone, toisaalta on semmoinen yleinen tieto, yleisiä tietoja. Ei semmoinen siellä tekstissä, semmoinen se myös voi luota, mutta se tekstissä ei ole sielua. Se on se henkiä tai sielua. Ei ole sitä, joka voi kosketa oikeasti ihmisiä. Joo. Haluatko Selin lisätä jotakin? Tai ootko eri mieltä? En tiedä, mutta minulle tuli mieleen, että kääntäjänä esimerkiksi minulta on kielletty käyttää tekoäly niin kuin käännättämään tekstiä. Eli yhtäkään lausetta me ei voi niin kuin, käyttää sitä apuna. Miksi ei voi käyttää? Miten voi tietää? No, en tiedä, mistä ne pystyisi niin kuin ymmärtämään, onko tekoäly käytetty vai ei, mutta meillä annettiin jotakin asiakirjaa ja me allekirjoitettiin sen, että me ei käytetä tekoälyä käännättämään mitään. Koska siksi he ostavat sen työn sinulta, että se ihminen Kyllä. tekee. Joo. Joo, tämähän on mulla tosi iso ongelma opettajana, ja koska mä teen paljon verkossa työtä, ja joskus tulee niitä tekstejä, että mä annan opiskelijalle kotitehtävän, kirjoitustehtävän, ja mä aina tarkistan sen, mä annan feedbackia siitä, mutta kun mä näen, että siellä tulee tekoälyllä tehty
teksti, niin on sellaisia ohjelmia. Mä voin laittaa sen skanneriin ja katsoa, että no, tässä on 99% on tekoälyn tekemää. Niin sehän on ihan selvä. Mun työaikaa menee tosi paljon siihen, että mä ensin mietin, että onko tämä itse kirjoitettu, onko tämä tekoäly, pitääkö mun käyttää se siellä ohjelmassa, pitääkö mun, ja sitten mä joudun laittamaan opiskelijalle viesti, että anteeksi, minä en voi tarkistaa tätä, koska et ole kirjoittanut tätä itse. Mä laitan monta viestiä. Voitte kuvitella, jos mulla on 200 opiskelijaa, ja mä joudun tätä prosessia käymään koko ajan. Niin mä sanoisin, että missä ei saa käyttää tekoälyä, niin mun mielestä nimenomaan siinä, että jos esimerkiksi on kielitesti tai sitten jos sä haluat oppia kieltä itse, niin semmoisessa tilanteessa. Mutta se on ihan eri asia, jos sä juttelet sen tekoälyn kanssa ja harjoittelet sitä sanastoa ja kaikkea niin kuin ennen kuin sä kirjoitat sen tekstin. Mutta sitten kun sä teet sen sun oman produktio, niin silloin. Mutta se on, mä ymmärrän täysin selin ton, että siellä teidän täytyy se niin kun allekirjoittaa. Ja, ja niin kun suomen kieli, me ollaan tehty kirjoja ja on hirveän hyviä. People tai on joku monta semmoista ohjelmaa, jotka kääntää esimerkiksi englannista suomeksi ihan hyvin teknisesti, mutta se on ihan karmeaa kieltä. Tai siis se on niin kuin, sitä voi lukea ja se on ihan ok, mutta kun ne käännökset täytyy kulttuurista ja jokainen lause täytyy kääntää tavallaan niin kuin erilaiseksi, että miten se sanottaisi niin kuin hyvällä suomen kielellä, niin kyllä ne tekoälytekstit valitettavasti, niin ne eivät vielä. ChatGPT 4.0, koska nehän on, perustuu suuriin kielimalleihin, niin ne kääntää joskus jopa tyylin. Et jos se alkuperäinen teksti on aika hyvä, niin sillä saa ihan hyviä tehtyä. Mutta se on iso ongelma. Mutta se virhe puolista minusta tosi tosi hyvä. Se virhe, jos on katsoa ulkomaalainen, me ei välttämättä tiedä, missä on se virhe, miksi se on virhe, me ei Joo. ymmärrä. Sinne se auttaa paljon se. Niin. Ja ehkä se voi niinku ajatella sillä tavalla, että opettajaa ei enää tarvita. Et sit jos voi Joo. niinku tarkistaa tekstit siellä. Mulle tuli sellainen ongelma, kun mä oon joskus kokeillut, että miten, et voisinko mä tarkistaa mun opiskelijoiden tekstejä tekoälyllä, niin se tekee ihan hirveästi lauseen vastikkeita ja vaikeita lauserakenteita. Ja mä en niin kuin itse, että sit mun täytyy kuitenkin se käydä läpi ja helpottaa sitä tekstiä, koska ehkä mä voin opettaa tekoälyn käyttämään selkokieltä, helppoa kieltä, mutta Joo. se teki liian vaikeita rakenteita paljon. Joo, no se jäänä minulle sinne, se juuri, jo mulla on lause. Sinne se analysoiti, että miten, miksi ja miksi se Niin. on virheitä, mitä on se parempi tapa. Se on Joo. tosi, joo, se minä oppii paljon siitä minusta. Joo, joo. Joo. Se on sellaisessa tilanteessa, niin mä uskon, siitä on niinku todella paljon hyötyä. Ja just se, että tarkista virheet ja sitten se analysoi ne. Joo, joo. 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 Tuleeko tästä jotakin muuta vai mennäänkö eteenpäin? No, tässä on me jo vähän puhuttiinkin siitä. Mä ajattelin, että me voitaisiin tässä kohti tehdä niin. Mä laitan tämän screenin pois. Mulla on tässä nyt puhelimella ChatGPT 4.0, niin me soitetaan sille nyt. Ja mä pystyn täältä valitsemaan tuommoisen luurinkuvan ja mä laitan tämän mikrofonin lähelle, niin te ehkä kuulette, mitä hän vastaa. Laitetaan äänet isolle. Mitä kuuluu? Mä haluaisin harjoitella työhaastattelua.
käydä läpi yleisiä työhaastattelukysymyksiä ja harjoitella vastauksia niihin. Haluatko aloittaa peruskysymyksistä vai keskittyä johonkin tiettyyn osa-alueeseen? Peruskysymykset, kiitos. Aloitetaan peruskysymyksistä. Tässä muutama yleinen kysymys. Kerro vähän itsestäsi. Miksi haet tätä työpaikkaa? Mitkä ovat vahvuutesi ja heikkoutesi? Missä näet itsesi 5 vuoden päästä? Kerro ajasta, jolloin ratkaisit ongelman työssäsi. Haluatko käydä läpi näitä kysymyksiä yksi kerrallaan ja harjoitella vastauksia? Kyllä, kiitos. Yksi kerrallaan. Hyvä. Aloitetaan ensimmäisellä kysymyksellä. Kerro vähän itsestäsi. Voitko kertoa lyhyesti itsestäsi, työtaustastasi ja miksi olet kiinnostunut tästä työpaikasta? Mä olen Marja Ahola ja mä olen suomen kielen opettaja. Mä oon ollut jo melkein 30 vuotta tällä alalla. Hienoa Marja, tässä voisi olla hyvä alku. Voisit jatkaa kertomalla hieman enemmän kokemuksestasi, esimerkiksi erityisosaamisestasi tai saavutuksistasi. Voit myös mainita, miksi olet kiinnostunut hakemastasi työpaikasta. Esimerkiksi, olen Marja Ahola ja olen toiminut suomen kielen opettajana lähes 30 vuotta. Erityisosaamisalueeni on maahanmuuttajien suomen kielen opetus ja olen kehittänyt useita koulutusohjelmia tähän tarkoitukseen. Olen kiinnostunut tästä työpaikasta, koska haluan hyödyntää kokemustani ja osaamistani auttaakseni yritystäsi tarjoamaan parasta mahdollista kielen opetusta. Kiitos. Nyt mulla on oppitunti kesken. Voimmeko soittaa myöhemmin uudestaan? Totta kai, voimme jatkaa harjoittelua myöhemmin. Pidä hyvä oppitunti. Kiitos. Moi moi. Mama? Kuulitteko? Joo. Joo. Sitten kun tämä keskustelu, se digitoi sen tänne, eli täällä on sitten se koko keskustelu, voi sen jälkeenpäin katsoa. Ja toi nyt oli yksi sellainen, mutta tulisiko teille jotain muita semmoisia ideoita, että miten voisi harjoitella puhumista tekoälyn kanssa? Miltä toi kuulosti? Joo, kuulosti mun mielestä tosi hienolta ja aika luonnolliselta. Voiko sen avulla vaikka harjoitella ykitestiin? Totta kai, totta kai. Eli koska jos esimerkiksi katsottaisiin täältä meidän blogisivuilta, niin esimerkiksi nyt täällä on 7 eri teemaa, ja jos opiskelija on nyt menossa YKI-testiin, hän valitsee täältä Intermediate, ja sitten hän voi ottaa täältä vaikka jonkun teeman, esimerkiksi ystävä, ja voi opiskella vähän näitä sanoja, ja sitten hän voi tästä teemasta soittaa. Esimerkiksi vaikka, mä haluan kutsua sinut kylään. Tai sitten jos joillakin meidän opiskelijoilla on meidän oppikirja, niin täällähän on niinku, esimerkiksi sisunautti tai ykäänkö vai ykinkö kirja, niin siellähän on valmiita tehtäviä, niin ne voi antaa sille tekoälylle ja voi käydä ne dialogit hänen kanssaan. Siellä on paljon dialogitehtäviä myös. Ja mun mielestä, jos on $20 kuukaudessa, niin se ei ole mikään ihan hirveän kallis. Se on halvempi kuin yksityisopettaja. Että jos, totta kai opettajan tunnit ovat hyvä, mutta toi on aina käytettävissä silloin, kun sä olet vapaa. Joo. Mitäs ajatuksia, Tao, sulle tuli? Joo, se kuulostaa tosi hienolta. Pitää käytä enemmän. Joo, minä välillä kyllästyy siihen. Mutta niin. teitä puheista, ne kuulosti niin hyvältä. Pitää, joo, sillä on varmasti tehokas harjoitella Niin. suomea kyllä. Joo.
Ja näitähän on myös muita. Tämä on yksityinen suomalainen firma. Heillä on ihan sama idea kuin tuossa ChatGPT-nelosessa. Siinä ilmaisessa versiossa, tämä on mikä sulla on, niin siinä ei ole tätä puheominaisuutta, mutta 4.0 on. Niin, niin tämä on niin kuin, täällä on vastaavasti näitä samanlaisia juttuja, mutta myöskin ChatGPT:llä onnistuu tuo sama juttu. Mä eilen kysyin siltä, kun mä etsin tietoja erilaisista sovelluksista, niin mä juttelin hänen kanssa samalla tavalla kuin äsken, niin mä kyselin häneltä, että paljonko maksaa Rosetta Stone per kuukausi, paljonko maksaa Duolingo per kuukausi, Bubble, Speechling, Mondly, vertailin niitä hintoja, niin aika nopeasti mun ei tarvi edes kirjoittaa mitään, vaan mä puhuin ja kysyin ja hän sitten vastasi hinnat. Mutta siellä tulee myöskin virhetietoa, että hän sitten tarjosi myöskin sellaisia ohjelmia, jotka eivät käytä tekoälyä, että mun kuitenkin täytyy olla tarkkana siinä, että mä en luota kaikkeen, mitä hän sanoo, taikka se sanoo. Mutta kyllä mulle tuli vähän niinku paha mieli, kun mä jouduin keskeyttämään sen puhelun, kun se halusi kovasti puhua vielä lisää, niin siinä tulee vähän sellainen outo olo, että kenen kanssa mä keskustelen. Joo, monta vuotta sitten minä, kuinka yli 1300 eurolla minä ostin sitten opittaja, onko sitten 35 tunnilla tai jotakin. Vaan wow, nyt verrattuna, nyt tekoäly ihan wow, kuinka halvalla minä opisin suomea. Joo. Joo. Ja privaattiopettaja ei koskaan ole halpa. Esimerkiksi meillä on 90 euroa tunti privaattiopetus, mutta se on sitten taas, sä saat spesifiä ja sit sä voit tavallisesti luottaa siihen tietoon, mitä sä saat. Että se on. Mutta nykyään meillä on tällaisia mahdollisuuksia ja mun mielestä se on se isoin ongelma on se, että ei ole tarpeeksi mahdollisuutta puhua, harjoitella sitä kielenkäyttöä, niin tämä nyt on ainakin sellainen, missä tekoäly auttaa. Ja tosiaan se oli 20, toi ChatGPT, se on $20 kuukaudessa. Ja toi opeton, se oli muistaakseni he tarjoavat sellaisen kokeiluversion 1,5 tuntia ilmaiseksi, että voitte kokeilla. Sitä tekoälyä on ehkä opetettu enemmän niin kuin suomen kielen oppimiseen tai kielten oppimiseen. Joo. Tuleeko vielä ajatuksia tästä? Ihan ilmaisia ohjelmia on tosi paljon ja ehkä käytättekin mikrofonia Googlen Translateillä tai Siri.